Joo, eli eilen tuli iltapäivällä tuli poliisi paikan päälle ja sanoi, että niin Vladimir Putin on nyt tulossa tänne taloon ja seuraavaksi tulee, että ei tule vielä tänään maanantaina, mutta niin tiistaina viimeistään tulee kaupungin nosturi paikan päälle ja nostaa tämän vaunun ja pudottaa sen mereen. Ja sitten mä kysyin, että no mitenkäs sitten, jos mä pyydän poliisia niin turvaamaan tätä omaisuutta, kun tämäkään ei ole niin minun omaisuutta, vaan vuokrattu vaunu, niin ne sanoi, että no poliisi ei puutu tähän asiaan. Että kaupunki tulee nostamaan tämän nosturilla mereen. No sitten, eli nyt sitten odotellaan sitä hetkeä, että häätökäsky on yhä käynnissä. Ja nyt onneksi on alkanut tulemaan nyt kavereita, illalla alkaa tulemaan lisää vaunuja tähän. Ja tarkoitus on laittaa niin monta vaunua tuohon pihalle, kun vaan majapaikkalaisia löytyy. Ja me jäädään nyt odottelemaan sitä, että miten käy. Eli tuossa on vaunun josta mä oon vuokrannut tää vaunun, niin hän on luvannut antaa vaunun käyttöön. Käy vaan ilmoittautumassa sinne liikkeelle, niin sieltä saa vaunun tähän parkkipaikalle. Tähän voi tulla, tarkoitus olisi nyt, että saisi siihen keskiviikkoon mennessä saisi nyt ainakin 4, 5, 6, 7 vaunua tähän. Et koska mulla on se uhkakäsky tässä päällä, täytyy poistua, niin sitten kun tässä on 5-6 vaunua, niin se on jo huomattavasti hankalampi sitten alkaa rikkomaan lakia ja poistamaan näitä vaunuja. Joo. Eli jos jokainen niin ymmärtää sen, että tämä maapallon toisiksi vaikutusvaltaisin mies on tulossa tähän paikan päälle ja ne haluaa taas tyhjentää tämän ja poistaa tämän mielen ilmauksen, niin nyt nimenomaan olisi hyvin tärkeää, koska tänne tulee sitten kansainvälinen mediakin, eli se tulee varmasti menemään kansainväliseen mediaan tämä tilanne. Nyt olisi Suomen kansalla hyvä tilaisuus tulla osoittamaan mieltä korruptoitunutta hallitusta vastaan. Ja nimenomaan tämä pohjavesiasia, mikä on nyt noussut voimakkaasti esille, eli ne on yrittää yksityistää Suomen kaikki pohjavedet, niin se olisi semmoinen aihe, mikä olisi nyt tarpeellista ottaa esille tässä huippukokouksen alla.